Jumalan rauhaa, hyvä kuulijani. Käsittelen tässä seuraavaa aihetta, Jumalan neljä tuomiota lopun ajassa. Tuomiosana kuulostaa pelottavalta, mutta Jumalan tuomiohan kohdistuu aina syntiin. Vaikka Jumalan rakkaus, Raamattu puhuu kuitenkin paljon myös tuomiosta ja Jumalan vihasta. Jumala on pyhä. Jumala rakastaa ihmistä, mutta vihaa syntiä. Raamatusta löytyy neljä lopuajan tuomiota, jotka kohtaavat ihmisiä ennen kuin ikuisuus alkaa. Ja viimeisen tuomion jälkeen alkaa sitten iankaikkisuus. Tämä tapahtuu tuhatvuotisen valtakunnan jälkeen. Sieluvihollinen kauhistuu, kun seurakuntaa opetetaan lopuajoista, koska se tietää aikansa loppuun ja yrittää estää kaikilla tavoilla tämän totuuden esille tuomista ja näin nukuttaa uskovaiset toimettomuuteen. Jumalan tahto, että me päästään perille taivaaseen saakka ikuisesti. Ensimmäinen tuomio, joka on jo alkanut, on kaksiosainen ja tämä koskettaa seurakuntaa jo täällä maan päällä. Ja jatkuu sitten armotuomioistuimena tempauksen, ylöstempauksen jälkeen taivaassa. Toinen tuomio on Israelia kohtaan tuleva tuomio Jaakobin ahdistus, joka tapahtuu ylösoton jälkeen täällä maan päällä. Ja kolmas tuomio on sen jälkeen, kun 7-vuotinen Jaakobin ahdistus on loppunut ja me tulemme tänne maan päälle Kristuksen kanssa valkoisilla ratsuilla. Niin tämä on pakanakansojen tuomio, josta puhuu Matteus 25. Ja neljäs, eli viimeinen tuomio on sitten tuhatvuotisen valtakunnan lopussa, jossa kaikki kuolleet tuonelasta, merestä, kaikki tulee suuren valtaistumme eteen ja myös ne, jotka ovat säilyneet tuhatvuotisessa valtakunnassa sitten elossa. Nyt tässä ensimmäisessä jaksossa käsittelen tätä hyvin tärkeää tuomiota meille, uskovaisille, jotka ollaan lähdetty tälle taivastielle, koska tämä koskettaa nyt tässä meitä jokaista uudesti syntynyttä. Tästä tuomiosta Raamattu puhuu ensimmäisessä Pietarin kirjeessä. Ja tämä Jumalan tuomio, joka on seurakuntaa koskettava, on tavallaan tämmöinen puhdistustuomio ylösottoa varten. Ensimmäinen Pietarin kirje, 4. luku, jae 17 sanookin näin. Sillä aika on tuomion alkaa Jumalan huoneesta. Mutta jos se alkaa ensiksi meistä, niin mikä on niiden loppu, jotka eivät ole Jumalan evankeliumille kuuliaiset? Meistä, eli Jumalan huoneesta, on kysymys uudesti syntyneistä, jotka ollaan lähdetty tälle taivastielle. Uuden testamentin tarkoittama Jumalan huone ei ole kirkkorakennus tai joku muu ihmisen rakentama huone. Se on elävistä kivistä rakentuva Jumalan temppeli, joka muodostuu uudesti syntyneistä uskovaisista. Hebrealaiskirjeessä sanotaan tästä Jumalan huoneesta 3. luvussa jakeet 4 ja 6 näin. Ja Mooses tosin oli palvelijana uskollinen koko hänen huoneessansa todistukseksi siitä, mikä vastedes piti sanottamaan. Mutta Kristus on uskollinen poikana, hänen huoneensa haltijana, ja hänen huoneensa olemme me, jos loppuun asti pidämme vahvana toivon, rohkeuden ja kerskauksen. Me olemme Jumalan huone, uskovaiset. Ja Jumalan tahto on, että me pysytään vahvana loppuun asti. Me emme vielä ole perillä, meitä vielä koetellaan ja vihollinen hyökkää ja seuloa myös. Morsianta puhdistetaan ylösottoa varten. Kuuliaisuutemme koetellaan. Jumalan pelko tässä asiassa on myös viisauden alku ja me tarvitaan Jumalan viisautta tässä vaelluksessa. Jumala asuu henkensä kautta meissä uskovaisissa ja meidän hengessämme. Raamattu sanoo, että Jumalan henki todistaa meidän henkemme kanssa, että olemme Jumalan lapsia. Tämä suunnattoman suuri aarre on näin kätketty näihin meidän saviastioihin, savitemppeleihin.
Ensimmäinen korinttolaiskirja 6. luku, jakeet 19 ja 20, sanoo näin. Vai ettekö tiedä, että teidän ruumiinne on Pyhän Hengen temppeli, joka henki teissä on ja jonka te olette saaneet Jumalalta, ja ette te ole itsenne omat, sillä te olette kalliisti ostetut, kirkastakaa siis Jumala ruumiissanne. Johanneksen evankeliumissa luvussa 14 ja 20 sanotaan näin. Sinä päivänä te ymmärrätte, että minä olen isässäni ja että te olette minussa ja minä teissä. Näin Jeesus sanoo. Roomalaiskirjeessä 8. luvussa jakeessa 9. Mutta te ette ole lihan vallassa vaan hengen, jos kerran Jumalan henki teissä asuu. Mutta jolla ei ole Kristuksen henkeä, se ei ole hänen omaansa. Eli Jumalan kansa koostuu kaikista niistä, joissa on Kristuksen henki. Kun me tulimme uskoon, uudesti syntymisessä tapahtui tämä valtava ihme, että Jumalan henki tuli asumaan meidän henkemme. Ja tämä on sinetti, joka tulee säilyttää lunastuksen päivään saakka. Sen tähden Raamattu sanookin siellä Efesolaiskirjassa, että älkää saattako murheelliseksi Jumalan pyhää henkeä, joka on laitettu teille sinetiksi lunastuksen päivään saakka. Pidetään hyvää huolta tästä suunnattoman suuresta aarteesta, pyhä henki, joka asuu meidän hengessämme. Morsiusjoukko pestään Jumalan sanalla, totuuden sanalla. Pyhä ja puhdas morsian, kun se temmataan pois täältä likaisesta maailmasta, ei vielä ole täydellinen sillä hetkellä, mutta Jumalan sanalla kuitenkin pestyy. Efesolaiskirje 5. luku, jakeet 25-27 sanoo tästä näin seurakunnasta. Miehet, rakastakaa vaimojanne, niin kuin Kristuskin rakasti seurakuntaa ja antoi itsensä alttiiksi sen edestä, että hän sen pyhittäisi puhdistaen sen vedellä pesten sanan kautta, saadakseen asetetuksi eteensä kirkastettuna seurakunnan, jossa ei olisi tahraa eikä ryppyä, eikä mitään muuta sellaista, vaan joka olisi pyhä ja nuhteeton. Tämä puhdistustuomio tapahtuu parhaillaan. Tämä on juuri ennen ylösottoa tapahtuvaa puhdistusta. Mikä on Jumalan huoneessa tapahtuva puhdistustuomio? Siitä voidaan ajatella, ja osittain totta onkin näin, että voi olla vaikeat ajat, sodat, nälänhädät, sairaudet ja niin edelleen. Mutta tämä kuitenkaan ei ole pääkohta, joka liittyy tähän armotalouskauden loppuun. Raamatussa tähän puhdistustuomioon liittyy kuuliaisuus totuuteen. Eli on kysymys siitä, miten uskovaiset suhtautuvat totuuteen. Jumalan sana on totuus. Jeesus Kristus on tie, totuus ja elämä. Ja pyhä henki on totuuden henki, pyhä henki. Ja sen tähden Raamatussa sanotaankin täällä toinen tessalonikalaiskirje, toinen luku, ja luen siitä muutaman jakeen täältä jakeesta 7 tuonne jakeeseen 12, käsittelee tätä asiaa näin. Sillä laittomuuden salaisuus on jo vaikuttamassa, jahka vain tulee tieltä poistetuksi se, joka nyt vielä pidättää. Niin silloin ilmestyy tuo laiton, jonka Herra Jeesus on surmaava suunsa henkäyksellä ja tuhoava tulemuksensa ilmestyksellä. Tuo, jonka tulemus tapahtuu saatanan vaikutuksesta, valheen kaikella voimalla ja tunnusteoilla ja ihmeillä ja kaikilla vääryyden viettelyksillä niille, jotka joutuvat kadotukseen sen tähden, etteivät ottaneet vastaan rakkautta totuuteen, voidaksensa pelastua. Ja sen tähden Jumala lähettää heille väkevän eksytyksen, niin että he uskovat valheen, että kaikki ne tuomittaisiin, jotka eivät ole uskoneet totuutta, vaan mielistyneet vääryyteen. Jumala tarjoaa rakkautta totuuteen, mutta jos ei se kelpaa, niin sitten tulee tämä tuomio, että Jumala oikein avaa portit kaikille vääryydelle ja valheelle. Tämä valheen voima ja totuuden voima on voimakkaasti vastakkain juuri tässä ajassa. Vihollinen, joka on valheen isä, joka on pukeutunut myös valkeuden enkeliksi,
on, hänellä on silloin monia sanavalmiita, eteviä palvelijoita tässä meidän ajassamme. Tämä antikristillinen ja valheellinen henki vaikuttaa tässä ajassa jo hyvin voimakkaasti, mutta suuri voima sillä tulee olemaan vasta sen jälkeen, kun tämä este poistuu, joka pidättää, eli pyhä henki seurakunnassa. Siinä onkin kysymys, että mikä pidättää, niin siinä on kysymys maskuliinipersoonasta, eli on kysymys pyhä henki, joka vie seurakunnan kotiin. Tulee hetkeksi hyvin pimeä aika tänne maan päälle. Matteuksen evankeliumissa luvussa 24, jakeet 10 ja 12 sanotaan myös tämä syy, miksi ihmiset ovat niin rakkaudettomia lopun ajassa. Ja tämä on kysymys seurakunnista. Silloin monet lankeavat pois ja he antavat toisensa alttiiksi ja vihaavat toinen toistaan ja on monta väärää profeettaa nousee ja he eksyttävät monta. Ja sen tähden, että laittomuus pääsee valtaan, kylmenee useimpien rakkaus. Eli ensiksi laittomuus, joka on syntiä, Johanneksen kirjeen mukaan jokainen laittomuus on syntiä, niin tämä synti hyväksytään ja sen seurauksena on, että useimpien rakkaus kylmenee. Ja tämä tapahtuu sen tähden, koska ensimmäinen Timoteus-kirje, ensimmäinen luku ja 19 puhuu oman tunnon puhtaudesta ja sanotaan näin, että usko asuu puhtaassa omassa tunnossa. Ja varoitetaan, että jotkut ovat se hyljänneet ja uskossaan haaksirikkoon joutuneet. Eli silloin kun syntiä aletaan hyväksymään ja armo julistetaan synnin päälle, niin silloin rakkaus alkaa kylmenemään. On äärettömän tärkeää, että me vaellamme puhtaalla omalla tunnolla. Lopun aikana pyhän Jumalan armo myydään todella halvalla. Ja sen tähden Raamatussa 2. Timoteus kirje 4. luku ja 3. sanookin, että haalitaan korvasyhyy julistajia, jotka tällä tavalla johtavat ihmisiä synnin harjoittamiseen ja väärään armon julistukseen. Se on valtava armo, että aina kun me erehdymme ja koemme, että pyhä henki tulee murheelliseksi, me saadaan mennä nöyrästi kolkata ristin juurelle ja tunnustaa Isälle Jeesuksen Kristuksen nimessä, että me ollaan nyt erehdytty, langettu ja pyydetään anteeksi. Ja Jeesuksen veri puhdistaa meidän oman tunnon jälleen kuolleista teosta ja näistä asioista. Tämä on armoa, suurta armoa. Vanhuska seitsemästi lankeaa, mutta nousee jälleen. Mutta tämä synnin tahallisen harjoittamisen päälle julistettu armo, niin se on, armo muutetaan silloin irstaudeksi. Tämä lopun ajan julistus on siitä vaikea joskus huomata, koska siinä käytetään samoja Raamatun sanoja, mutta niiden merkitys on selityksillä ja väärillä painotuksilla muutettu ja vesitetty. Toinen korintolaiskirje, 11. lukujakeet 2 ja 4, puhuukin tässä morsiusjoukolle pyhän hengen kautta Paavalin suun kautta näin. Sillä minä kiivailen teidän puolestanne Jumalan kiivaudella. Minähän olen kihlannut teidät miehelle yhdelle ainoalle asettaakseni Kristuksen eteen puhtaan neitsyen. Mutta minä pelkään, että niin kuin käärme kavaluudellaan petti Eevan, niin teidän mielenne ehkä turmeltuu pois vilpittömyydestä ja puhtaudesta, joka teissä on Kristusta kohtaan. Sillä jos joku tulee ja saarnaa toista, jotakin toista Jeesusta kuin sitä, jota me olemme saarnanneet, tai jos te saatte toisen hengen kuin minkä olette saaneet, tai toisen evankeliumin kuin minkä olette vastaanottaneet, niin sen te hyvin kärsitte. Tällaista väärää evankeliumia levitetään yhä voimallisemmin tässä lopun ajassa. Ja se on saanut paljon pahaa aikaa myös Suomen Sionissa. Tämä toinen Jeesus ei ole Raamatun Jeesus, se on väärennetty Jeesus. Eli tällainen kiva kaveri, joka elää syntisen kanssa iloista, myötämielistä syntielämää ja tulee joka synnin paikkaan myös mukaan iloiten. Ei tarvitse tehdä mistään parannusta. Tämä valhe Jeesus rakastaa ja ymmärtää niin hyvin ihmisen luonteen heikkoudet, että hyväksyy ihmisen tahallisen syntielämän. Valhe Jeesus kulkee ihmisen rinnalla hänen synnillisillä teillään ja lohduttaa synnin harjoittamisesta tulevaa pahaa mieltä. Ei nuhtele ja näin turruttaa hiljalleen omaa tunnon. Ja tällainen omatunto tulee poltinraudalla lopuksi merkityksi.
Tämä toinen Jeesus rakastaa ihmistä niin paljon, että hänellä ei ole mitään vaatimuksia tai odotuksia elämän muutoksesta ja käyttäytymisestä. Tämä ei ole Jumalan pyhää rakkautta, vaan tällaista alhaista rakkautta, mitä opetetaan. Tämä toinen Jeesus ei edes halua, että ihminen muuttuu. Ja iskulauseeksi voitaisiin käyttää tällaista tässä väärässä evankeliumissa, että tule sellaisenaan kuin olet ja pysy sellaisena kuin olet. Raamattuhan sanoo päinvastoin syntiselle naiselle, että mene, äläkä tästä edes enää syntiä tee, koska Jumala pyhä henki muuttaa meidät. Raamattua ei tarvitse ottaa turha vakavasti tässä väärässä evankeliumissa. Tämän toisen evankeliumin mukaan voi olla vähän vapaampi ja sieltä noukkia hyviä paikkoja. Siinä on myös toinen henki, sellainen lumouksen henki, mikä ei ole pyhä henki. Pyhä henki on totuuden henki, joka johtaa totuuteen ja vaikuttaa rakkautta totuuteen. Tulee halu kiitollisuuden velasta palvella Jumalaa, kun pyhä henki kirkastaa, kuinka valtavan uhrin Jumala on antanut pojassaan meidän syntien ja rangaistuksen kantamisessa. Me kiitollisuudesta haluamme täyttää Jumalan ja totella Jumalan ja tuntea myös Jumalan tahtoa. Moraaliarvot uudesti syntymisessä muuttuu, koska pyhä henki alkaa meissä vaikuttaa. Jumalan sana on joiltakin osin hyvin ankara ja tämä on siinä mielessä myös tervettä, koska Jumala haluaa, että me kunnioitamme ja ymmärrämme, että Jumala on pyhä, vanhurskas Jumala. Hän on rakkaus, mutta pyhyys on siellä kaiken yläpuolella ja siihen sisältyy tämä valtava vanhurskauden odotus myös. Johanneksen evankeliumissa 3. luku ja 36 Jeesus sanoo, joka uskoo poikaan, sillä on iankaikkinen elämä, mutta joka ei ole kuulijainen pojalle, se ei ole elämää näkevä, vaan Jumalan viha pysyy hänen päällänsä. Eli Jumala odottaa tällaista kiitollisuudesta kumpuavaa kuulijaisuutta, koska meillä on niin äärettömän suuri lahja annettu Kristuksessa Jeesuksessa. Hebrealaiskirjeessä 10. luvussa, jakeet 26 ja 27, sanoo näin, sillä jos me tahallamme teemme, oikea käännös, harjoitamme syntiä, päästyämme totuuden tuntoon, niin ei ole enää uhria meidän syntiemme edestä, vaan hirmoinen tuomion odotus ja tulen kiivaus, joka on kuluttava vastustajat. Eli tämä teko on lyhytaikainen, mutta tällainen synnin jatkuva harjoittaminen on äärettömän vaarallista ja synnin puolustaminen on myös hyvin vaarallista. Ensimmäinen Johanneksen kirje 3. luku jakeet 8-10 Jumalan sana sanoo näin, että Koilon käännöksen mukaan otan tämän, jossa tämä tekee-sana on käännetty harjoittaa, kuuluu näin. Joka syntiä harjoittaa, se on perkeleestä, sillä perkele on harjoittanut syntiä alusta asti. Sitä vasten Jumalan poika ilmestyi, että hän tekisi tyhjäksi perkeleen teot. Ei yksikään Jumalasta syntynyt harjoita syntiä, sillä Jumalan siemen pysyy hänessä. Eikä hän saata syntiä harjoittaa, sillä hän on Jumalasta syntynyt. Siitä käy ilmi, ketkä ovat Jumalan lapsia ja ketkä perkeleen lapsia. Kuka ikinä ei harjoita vanhurskautta, hän ei ole Jumalasta, ei myöskään se, joka ei veljensä rakasta. Näissä raamatujakeissa ei ole kysymys syntiin lankeamisesta, vaan eikä kompastumista, vaan jatkuvasta synnin harjoittamisesta. Armo ei todellakaan kata tahallista synnin harjoittamista. Me langetaan, mutta me nousemme jälleen ja me saadaan tulla ja Jumala odottaa, että me tulemme niin kuin tuhlaaja poika sinne. Isää vastaan ja tunnustamme, että me olemme väärin tehneet. Armollinen Israelin Jumala antaa Jeesuksen Golgatan työn tähden meille anteeksi ja veri puhdistaa meidät. Seurakunta kutsutaan aivan pian kotiin. Pyhän Hengen sineti omistavat uskovaiset kuuluvat he sitten mihin seurakuntaan tahansa pian nousevat Jeesusta Kristusta vastaan tuulin ja pilviin. Meitä ei ole määrätty vihaa, niin kuin Raamattu sanoo. Ja Jesaja 57, jakeet 1, 2 ja kuuluukin näin oikein käännettynä. Vanhurskas katoaa, eikä kukaan pane sitä sydämelleen. Hurskaat miehet otetaan pois, kenenkään siitä välittämättä. Sillä vanhurskas otetaan pois pahuutta näkemästä. Hän menee rauhaan, jotka vakaasti vaeltavat, he saavat levätä kammiossansa. Ja ensimmäinen Tessalonikalaiskirja 5. luku, jakeet 8 ja 9 sanoo näin.
Mutta me, jotka olemme päivän lapsia, olkaamme raittiit, ja olkoon pukunamme uskon ja rakkauden haarniska ja kypärinämme pelastuksen toivo. Sillä ei Jumala ole määrännyt meitä vihaan, vaan saamaan pelastuksen Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Kun tämä ylösotto tapahtuu, sinä hetkenä jona emme luule, pasuna kajahtaa, ylienkeli ääni kuuluu ja me nousemme Kristusta vastaan tuuliin ja pilviin, niin sitten tämä ensimmäisen tuomion toinen jakso tapahtuu, joka on armotuomio. Eli kun me astutaan Jeesuksen Kristuksen eteen, Kristuksen tuomioistuimen eteen, niin sieltä ei ketään enää tuomita kadotukseen, mutta siellä maksetaan sitten palkka vaelluksesta. Tästä Pyhä Henki puhuu toinen korintolaiskirja 5. luku ja 10 näin. Sillä kaikkien meidän pitää ilmestymään Kristuksen tuomioistuimen eteen, että kukin saisi sen mukaan, kuin hän ruumiissa ollessaan on tehnyt joko hyvää tai pahaa. Eli emme täydellisiä ole, kun me täältä lähdetään, mutta Kristuksessa me ollaan täydellisiä ja Kristuksessa me päästään perille, mutta siellä sitten punnitaan ja katsotaan, onko meidän teot palavaa materiaalia vai onko säilyvää. Ensimmäinen korintolaiskirje 3. luku jakeet 10-15 puhuukin tästä materiaalista tällä tavalla. Mä luen sen täältä Raamatusta. Ja ne kuuluu näin. Sillä Jumalan armon mukaan, joka on minulle annettu, minä olen taitavan rakentajan tavoin pannut perustuksen ja toinen sille rakentaa. Mutta katsokoon kukin, kuinka hän sille rakentaa. Sillä muuta perustusta ei kukaan voi panna kuin mikä pantu on, ja se on Jeesus Kristus. Mutta jos joku rakentaa tälle perustukselle, rakensipa kullasta, hopeasta, jalokivistä, puusta, heinistä tai oljista, niin kunkin teko on tuleva näkyviin, sillä sen on saattava ilmi se päivä, joka tulessa ilmestyy. Ja tuli on koetteleva, minkälainen kunkin teko on. Jos jonkun tekemä rakennus kestää, on hän saava palkan. Mutta jos jonkun tekemä palaa, joutuu hän vahinkoon, mutta hän itse on pelastuva kuitenkin ikään kuin tulen läpi. Eli jos me ollaan rakennettu Kristus kalliolle, niin me pääsemme kyllä perille. Mutta jos siellä on palavaa materiaalia, niin meiltä jää palkka saamatta, mutta olemme ikuisesti kuitenkin pelastettuja. Jos siellä on tällaista palamatonta, Jumalan sana on tulessa koeteltu ja sen mukaan tehdyt teot ja elämä kestää, niin me saadaan myös sitten siellä palkka. Tämä on ensimmäinen ylösnousemus ja tämä ylösnousemus ja ensimmäinen tuomio ja tämän jälkeen sitten alkaa täällä maan päällä toisenlainen tuomio, joka on Israelin tuomio, ja sitä käsitellään sitten seuraavassa jaksossa. Mutta rukoillaan sitä armoa, että me kaikki, jotka nyt ollaan tässäkin tämänkin äänen kuuluvilla, saisimme olla mukana tässä ensimmäisessä ylösnousemuksessa ja myös seisoa tässä armotuomioistumme edessä. Sieltä ei ketään enää heitetä kadotukseen, vaan siellä saadaan iankaikkisen olla Jeesuksen Kristuksen kanssa Jumalan suunnitelmissa. Käydään rukoukseen. Jos siellä joku kuulija ei ole vielä uskossa, niin avaa sydämesi Jeesukselle Kristukselle ja sano, että minä annan elämäni sinulle Jeesus. Minä annan kaikki elämäni ohjakset sinun käteesi. Ja Herra lupaa kuulla tällaisen rukouksen. Ja samalla veri puhdistaa ja saadaan tämä Pyhä Hengen sinetti. Jumalan tahto on pelastaa. Jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu, sanoo Raamattu. Rakas taivaallinen Isä, Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumala, Jeesuksen Kristuksen Isä ja Jumala, meidän Isämme ja Jumalamme. Me tulemme, Isä, sinne pyhäkköön, taivaalliseen pyhäkköön, Golgatan ristillä avatun veren kautta. Veritietä, Isä, tulemme sinne eteesi ja sanomme, että Appa, Isä, kiitos, Isä, että sinä kuulet meitä. Isä, jos joku äänen kuuluvilla ei ole vielä uskossa, niin Israelin Jumala, vedä pelastukseen. Me tiedämme, että kukaan ei voi tulla uskonelle, että Isä, sinä, joka olet taivassa, häntä vedä. Ja me pyydämmekin, ja minä pyydän, että anna etsikkoaikoja. Vedä vielä suomalaisia Jeesuksen Kristuksen luokse. Anna meitä olla suuri joukko, jotka pääsemme ylösottoon. Ja jokainen, joka on lähtenyt tälle tielle, niin auta meitä, että me päästään kotiin saakka.
Ja kiitos taivaallinen Isä, että me saadaan siunata omaisuuskansasi Israelia. Rukoilemme herätystä sinun kansallesi. Toivotamme rauhaa Jerusalemille, suuren kuninkaan kaupungille. Kunnia ja ylistys Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen.